Iskän jakso. Tosiaan me yleensä aina kun me ollaan herätty ekan kerran Nellan kanssa, mä käytän Nellan ulkona ja annan siis Rasmukselle Nellalle safkat ja yleensä kaikki sitten menee siis vielä nukkuun niin kuin tavallaan päikkärit heti. Joo, kaikki näkee sut Nella jo. Anna Iskä puhuu. Mä muuten en menis nukkumaan, kun Nella tulee tähän sohvalle, rupee nukkuu, Rasmus menee nukkuu ja emäntä siellä kuorsaa tuolla makkarista, niin sit mä oon silleen, no, kai mä nukun vielä tunnin pari. Yleensä mä saan nukkua sen vähän päälle tunnin, kun sitten tää alkaa niin kun leikkimään sen jälkeen, niin sitten on kyllä herättävä. Et voi nukkua siinä, jos tää leikki. Nyt pitää lähteä juna tulee, sillä menemme järven päähän. Järven päässä minä nostan punttejani. En mä saa saatana jalkaa noin ylös, mutta eikö se vitsi oli, että mä nostan kun... Joo, olisinpa vielä niin notkea nuori kuin joskus olin ja sain puntin, ei kun jalkani ylös. Miten saa? Näytänkö mä coolilta? Onko mä cooli setä? Cool isännyys on onnaa. Aina pakko tehdä joku semmonen siirtymäefekti, tuo on tosi hieno. Kuulkaa, mä oon ihan puhki, tosiaan tultu salilta, sitten menty kauppaa, sieltä tuli niinku yksi repullinen ja kaksi muovikassillista sakkaa. Mä aina ostan paljon kerralla ja tiedätte mitä tapahtuu, kun nälkäinen mies menee kauppaa ja mä oon melkein aina nälkäinen. Tai noin melkein, mä oon aina nälkäinen. Mutta sieltä tuli tietenkin ostettu kaikkea paskaa. Mutta hei, tärkeintä se on, että se on hyvää paskaa. Niin mulla oli semmonenkin tässä tapahtu tossa. Eilen tuli viestiä, itse asiassa tuli jo toissapäivänä, mutta siis seuraavana päivänä tuli uudestaan viestiä tämän... No, miten se nyt selittäisi? Tarina jatkuu ihan kohta, odottakaa, kun mä saan tän ängettyä tänne. Noi, nyt sitä ei saa enää vaan pois tuolta, ei voi syödä pizzaa. Niin hän sitten laittoi minulle viestiä tosiaan, että... Ne haluis piristää mua, ilmeisesti hänen poikaystävänsä kanssa haluis piristää minua. Ja ne antaa mulle jomman kumman akustisen vanhan kitaran, voi vittu. Ne halus siis piristää mua ja antavat siis tämmöten akustisen kitaran mulle, mikä niillä oli sitten, ilmeisesti ei enää käytä sitä. Tiedätkö te kuinka hieno uutinen tää oli? Mä olin just niinku sanonut sillä viikolla terapiassa, että mua kiinnostais taas toi kitaran soittelu niinku herättää mun vanhoja taitoja, jotka on ihan vitun ruosteessa. Mutta kun ongelma on se, että mulla ei oo rahaa, mulla ei oo varaa. Ja mulla on tuo kitara, minkä mä oon myös saanut katsojalta, kiitos hänelle siitä. Mut siinä on ongelma se, että sitä pitäis vähän laittaa, siinä se ei pysy vireessä ja kaulan kanssa on vähän ongelmia ja tälleen näin. Ja mulla ei oo varaa ikään niinku jaksamista, motivaatiota laittaa sitä. Mut nyt mä saan sitten tommoten akustisen kitaran ja pääsen sillä sitten soittelemaan. Ja mä olen erittäin tyytyväinen, innoissani ja onnellinen. Ihan oikeesti, toi on niinku best ever. Mutta ehkä hienointa, mä kerron teille ihan kohta, kun mä nyt katsoin, että pullava on tossa. Pitäisikö se laittaa jääkaappiin? En tiedä. Mutta nyt mä haluan kertoa, mikä kumminkin oli mulle siinä
niinku viestissä tärkeintä, että siinä niinku tsempattiin tätä niinku mua ja mun äitiä ja kerrottiin niinku paljon sellaisia tsemppejä minulle ja läheisillemme. Ja se on mulle aina semmonen niinku tosi iso merkitys, se on niinku tärkeä. Tärkeä tommotte pienet sanat voi merkitä jollekin niinku todella paljon. Kiitos sinne Voon todella paljon. Mutta siinä viestissä myös sanottiin, tää on mulle aikaisemminkin sanonut tämän, että kiitos kun oot jaksanut tehdä videoita, että niistä on tykätty ja tälleen näin. No on oikeesti mulle niinku tosi iso merkitys, mä voin sanoa. Mutta nyt tähän loppu vielä, mä haluan, niin tää video ei vielä loppu, mutta tää mun höpöinä loppuun on hetkeksi aikaa, mä menen kohta syömään ja tälleen. Niin mä haluan nyt oikeesti sanoa, että noilla sanoilla on minulle varsinkin tällä hetkellä erittäin iso merkitys. Kaikille, jotka on tsempannut mua niinku tän jakson, tämän huonomman jakson aikana, niin oikeesti erittäin, erittäin iso kiitos. Ja varsinkin vielä niille, jotka on tullut sanoa, että olipas kiva video ja tälleen näin. No, niillä on mulla ihan oikeesti iso merkitys. Kiitos teille. Ja kaikille, jotka on katsonut mun videota, kaikille, jotka on tullut katsoa striimejä ja höpöttää, niin sillä on oikeesti niin iso merkitys, että mä en vaan voi niinku saada sitä silleen. Te ette ymmärrä. Te niin kun ootte osa mun parantumista ja mun kehitystä parempaan päin. Mutta joo, pidemmittä puheitta, minä menen syömään jotain. Meillä on onnelma. Tää pitäis laittaa tähän näin, koska toi lentää niin kuin toi räjähtää tonne mikroon ihan oikeesti. Niin miten helvetissä mä nyt niin kuin yhdistän nämä? Ensin avataan. Vittu, en säikähtänyt. Paikka. Shhh. Kattokaa, kun se pyörii siellä. Ei oo onnelmia, ei oo onnelmia. Onneksi mä oon näin näppärä poika, että kyllä minä ratkaisut keksin. Mutta sitten otetaan se oi vittu, oi oho. Se jäi jumiin sinne. Mitä mun nyppi? Oh oh. Perkele! Me tarvitaan uusi tommonen muotti. No niin. Tiedätkö te ne ihmiset, jotka nyt kun tän on jäänyt tämmönen, että täällä on tämmönen lirumaito. Mä oon just semmonen ihminen, joka on silleen, vittu täällä on vaan liru. Näin. Sitten mä otan täältä näin uuden. Mutta toi on niinku, menee ilmeisemmin paremmin niinku ton emännyyden maitoon. Kahviin, kun siellä just sen verran, niin hyvällä syyllä mä otan tämän täältä, joka on kans avattu. Juuri näin. Ja vielä väärältä puolelta. Minä aamulla tokkurassa avasin sen väärältä puolelta. Hyvä ransu. Mä otan iskä laittaa tokin päälle ja Sinne menee.